Hyvää huomenta vaan kaikille ja good morning everybody, ladies and playboys. Iste viikon loppu olisi nyt niin käsillä tässä, että se olisi nyt 25 days in the Friday in the 25 in the Friday day in the 8th week. 25. päivä ja perjantai ja 8. viikko menossa ja tossa justiin, että pitäisikö sitä siirtyä puhelimissa Samsungin leiriin. Samsungin leiriin. Pitäisikö siirtyä ihan samsungilaiseksi? Pitäisikö muuttua? Tai siirtyä Samsungin leiriin takaisin, missä minä olin jo kauan aikaa sitten. Note 2. olin Samsungin leirissä. Mutta olin Samsungin leirissä tämä ja sitten Note 2 ja tommosta, niin kun tuli Note 2, olin Samsungin leirissä, mutta sitten kun mä huomasin yhtäkkiä, että hetkinen, eihän se edes päivity ollenkaan sen käyttöjärjestelmä, se kitkätti ei päivity. Ja tässäkin on Jelly Bean, karkit, jos Jonnet tietää, mikä on Jelly Bean, vai, ja tietääkö Jonnet, mikä on kitkätti, no ei varmaan tiedäkään. Näin. Niin sen takia mun pakko olla siirtynyt toiseen leiriin, kun sitten jos mä olisin ollut Samsungilla, niin pitää olla pätäkkää, että voi pystyy olemaan mukana. Pitäisi olla pätäkkää, että pystyisi olemaan Samsungin matkassa, ettei vaan jää matkasta, kun juna vain menee, niin pitää pysyä mukana. Mutta jos ei sulla pätäkkää, niin sä jäät pois kyydistä. Sä jäät seuraavalla asemalla, sä jäät asemalle. Ja juna menee. Niin vähän sanottuna juna menee, ja sinne meni juna, ja sä et pysynyt kelkassa ollenkaan, ja sit se vaan juna uudistuu, ja uudistuu matkan aikana. Matkan aikana se juna uudistuu, ja sä et ole kelkassa mukana, kun sinulle ei ole sitä pätäkkää ollut matkustajalippuun. Vähän niin kuin sanottuna, kun se uudistuu, kun puhelimet uudistuu, ja hinta nousee samalla, niin sulla pitää olla pätäkkää, että sä pysyt kelkassa mukana. Ei tällaisilla vanhoilla romuilla. Rendeli plussilla ja tommosilla Samsung monteilla mitään tee. Ei niillä mitään tee, kun ne ei päivitä käyttöjärjestelmiä. Nää hidastelee niin saatanasti. Ja näissä ei ole mitään turvapäivityksiä, että tähän voi pörähtää virus ja tää on entinen puhelin sen jälkeen. Kaikki kaapataan, kaikki tilitiedot, kaikki tiedot menee, eikä saa mitään sovelluksia ja ei saa ees niin kuin pankin mobiilisovelluksia, että voit maksaa laskut, niin ei niitäkään saa. Niin sen takia pitää siirtyä toiseen kännykkäleiriin sen takia, kun se juna meni jo. Se Samsungin juna meni jo ja ei ole ollut varaa siihen junalippuun, että pysyy mukana siinä, että kehityksen kelkassa pysyy mukana, kun ei ole rahaa ollut. Kun ne maksaa, ne meneihin tonneihin. Ei mulla ole varaa tonneihin, enkä mä mitään alle halpaa otakkaa. Kyllä se pitää olla semmoinen puhelin, että se varmasti riittää. Niin kuin tässäkin mallissa, mikä mulla tässä on. 256 gigainen sisäinen muisti. Melkein samanlainen muisti kuin mikä on halvoissa tietyissä tietokoneissakin on samanlainen muistikapasiteetti. 256 gigainen kiintolevy on tietyissä tietokoneissakin. Noissa kannettavissa. Saattaa olla sellainenkin tietyissä halpa tietokoneissa saattaa olla just sellainen toi, ei nyt ihan halpa, mutta meikäläisen pelitietokoneessakin on 256 giganen sisäinen muisti, vaikka se on tonnin pelikone, niin siinä on silti niin paljon sitä, niin vähän sitä muistia, vaikka se on tonnin pelikone, en tiedä miksi, saman verran kuin tässä puhelimessa. Näin. Sen takia olen siirtynyt pois sieltä Samsungin leiristä, putosin Samsungin leiristä, lähdin pois, kun ei ollut varaa, Samsungin leiriin ei ollut varaa, niin sitten mä siirryin Huaweiin ja Honorin leiriin, jossa meikäläinen pysyy täydellisesti. Ja senkin, ja sinnekin leiriin, niin kun ei ihan menty sillä, että mä olisin junalippua pystynyt ostamaan, vaan sillä tuli semmonen niin kun semmoisen niin kuin mutkan kautta semmoinen tarjousjuttu, minkä mä tartuin semmoiseen tarjoukseen. Samsungilla semmoista tarjousta ei ollutkaan, että mä olisin pysynyt siellä niiden leirissä.
sillä ei semmoista tajuusta tullutkaan eteen, että mä olisin pysynyt niiden kelkassa, olisin mukana pysynyt. Ne ei sellaista huokeeta tarjousta ole pystynyt järjestämään. Ei mikään operaattori ei ole pystynyt järjestämään Samsungin puhelimista sellaista hyvällä kameroilla, hyvällä ominaisuuksilla, hyvällä akunkestolla, kaikilla semmoisella niinku semmoista huokeeta kytkyhintaa, mikä olisi meikäläisille kolahtanut saman tien niinku tällainen näkövinkkeli, että nyt on kaikki, nyt on kamera kohdallaan, nyt on akunkesto kohdallaan, nyt on sisäinen muisti kohdallaan ja kaikki, eikä tarvitse taistella muistikortin kanssa. Niin semmoista Samsung ei ole järjestänyt meikäläiselle vielä näkövinkkeliin, että mä olisin nähnyt semmoisen tarjouksen, ja sit se on huokeella kuukausihinnalla, niin olisin tarttunut syöttiin, mutta kun ei Samsung järjestänyt sellaista, niin pakko lähteä sen leiristä pois. Että voi Samsungi, miksi, voi Samsungi, miksi teette hinnat kalliiksi? Ja Apple on, Applen suuntaan en ole edes vilkassukkaan. Mä oon sanonut sen teille, mä en edes kuse Applen suuntaan, en kuse ollenkaan sinne suuntaan. Ainoa mitä mä teen sinne Applen suuntaan, niin sinne mä pyllistän. Näin, mitään muuta mä en tee Applen suuntaan. Sinne mä vaan pyllistän Applen suuntaan, kun on niin saatanamoisia ryöpärihintoja ne. Mä en tiedä mikä niissä puhelimissa maksaa, että ne on niin saatanan hinnoissa. Lähdetään puhelimista, lähdetään tietokoneista, lähdetään tableteista, lähdetään kannettavista tietokoneista, pöytäkoneista, kaikista Applen tarvikkeista lähdetään kattoo hintoja, niin on niin sellaisissa hinnoissa, ettei niihin tule ole varaa, vaikka kuinka säästäisi niin saatanasti. Niin ei ikinä tule varaa ole sellaisia. Eikä ole sellaista kytkyäkään tullut, mikä houkuttelisi huokeella sopivalla kytkyhinnalla tarttumaan syöttiin, niin ei ole sellaista pystynyt järjestää. Mä en tiedä mikä niillä, että ne ei voi pystyä sellaista huokeelta hyvää hintaa järjestää. Esimerkiksi puhelin, ei kun sanotaan, että semmoisella hinnalla, että niin kuin mikä mulla on 13 euroa kuukaudessa, niin Apple ei pysty sellaiseen, eikä Samsungin semmoisiin sellaisiin 36 kuukauden kytkyllä, niin Apple, Samsungi, niin ei ole pystynyt järjestämään sellaista puhelinta, missä on kaikki kohdallaan. On muistit kohdallaan, on kamerat kohdallaan, on akut kohdallaan, on kaikki kohdallaan. Ja kuukausihinta kuukaudessa maksetaan siitä kytkyllä. 36 kuukautta on kytky ja siitä maksetaan noin 13 euroa, vaikka sanotaan, että 13 euroa tasan. Niin semmoista ne ei ole pystynyt järjestämään, joka niin kuin meikäläiselle uppoisi saman tien, että mä lähtisin kuin viita suhena ottaan kytkyn siitä. Niin ei ole pystynyt järjestämään. En tiedä, pystyykö ne koskaan sellaista kytkyä tekemään. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa, niin sen takia se on siinä. Missä leirissä sinä olet? Ja onko juna jättänyt sinut jo asemalle? Kun ei ole varaa siihen junalippuun. Ja kun hinnat nousee puhelimissa, niin sit sä oot joutunut jäämään sinne asemalle ja miettimään halvempaa puhelinta ja siirtymään toisen valmistajan puhelimiin sen takia, kun niillä on halvemmat puhelimet. Etkä voinut katsella enää niitä tietyn sen operaattorin, mitä sä olet jo pitkään käyttänyt, etkä ole vaihtanut puhelin. Etkä olet käyttänyt niin pitkään tietyn niin kuin puhelimia, etkä ole viittynyt vaihtaa toiseen puhelinmalliin, vaan olet ollut uskollinen sille tietylle puhelinmallille, etkä ole viittynyt lähteä toisen valmistajan kelkkaan mukaan. Niin kuin lähteä toisella, niin kuin sanotaan, että sä meet yhdellä junalla, mutta sä hyppäätkin toiseen junaan. Meetkin toisella junalla, sinne. Mikä on halvempi, mikä on puolet halvempi. Näin. Sitä ajan takaa. Mutta kun meikäläisellä ei ole varaa ollut siihen systeemiin, niin sen takia ei ole sitten, sen takia meikäläisellä tuli sitten Huawei ja Honorin käyttäjä. Ja vankasti pysyn. Sieltä ei tiputa enää pois. Kun niillä on ollut huokeen hintaan
huokeella hinnalla, sanotaan hyvällä hinnalla, huippukamerat, hyvä akunkesto, hyvät kamerat, hyvän akunkesto, ei muistikortti hässäkkää, ei muistikortin pelleilyä, kunnolla muistia, kaikki on kohdallaan. Niin sen takia mä oon sitten siirtynyt niin kuin sinne kelkkaan sitten. Kun Samsungin juna meni jo, ja se Samsungin juna oli niin kallis, että ei ollut varaa siihen junan pysyä mukana. Ei ollut varaa pysyä kelkassa mukana. Ei ole varaa pysyä kehityksessä mukana, näin se vaan menee. Missä kelkassa sinä olet mukana? Tai alun perin olisin pysynyt vankasti Nokian mukana. Nokian matkassa olisin pysynyt alun perin. Mutta kun se saakutin ryökäle mentiin kaappaamaan se Nokia, niin sen takia mä putosin kelkasta pois. Kun se mentiin kaappaamaan, se meni ihan paskaksi se homma, niin mä lähdin meneen sen takia Nokian kelkasta, kun se kaapattiin. Näin. Mä oon pysynyt tosi pitkään sen rinnalla, mutta kun sitten tuli tämmönen tilanne, että se meni. Ja se, kun se meni, niin se meni. Sille me ei voida mitään. Niin sitten oli pakko siirtyä Samsungille, mutta sitten sekin polku loppui sen takia aika lyhyen, kun niiden hinnat alkoi olemaan sellaisia, että ei oo varaa. Ei edes kytkylläkään ole varaa niin kuin sen tuotteisiin. On ne vaan sellaisissa hinnoissa, että ei edes kytkyllä ole varaa. Saakutin ryökäneet, mutta ei voi mitään, sellaista se elämä on. Mitään ei halvalla saa. Näin se vaan menee. Jos halvalla jotain saa, niin se on ihan täyttä skeidaa ja skepeliä. Kun yleensä pitää maksaa, että kehityksessä pysyy mukana. Näin. Että näin se vaan menee. Jos haluat pysyä kehityksessä, niin laita rahaa tiskiin niin, että lähtee, että pysyt kehityksessä mukana. Sellassa se vaan on. Näin se vaan menee. Pitää pysyä kehityksessä mukana ja silloin pitää olla pätäkkää. Jos ei ole pätäkkää, niin sit sä putoat kelkasta. Sä putoat niin kuin tosi nopeasti. Kun mennään potkukelkalla tai mennään moottorikelkalla tai millä tahansa kulkupelillä mennään semmoisella kelkalla, niin sä putoat kyydistä, jos et sä pysty pitämään kiinni, jos ei sulla ole pätäkkää pitää kiinni. Ja ei ole rahaa, niin sit sä joudut päästään irti ja sä putoat kyydistä. Kun ei ole varaa olla mukana. Näin se vaan menee. Mutta ei siitä nyt sen enempää. Tuli pahan tääkin jo sanottua. Tämä meikäläisen sanonta nostaa ihan varmasti, tämä nostaa monessa karvat pystyyn, ihan varmasti tämä nostaa karvat pystyyn, mitä mä tässä just selitän teille. Että mitähän se siellä nyt moni ihmettelee, moni siellä ruudun toisella puolella miettii kovasti ja kiivaasti, että mitähän se siellä nyt lässyttää ja puhuu jostain puhelimista ja sitten kirjoitellaan ja tulee tekstiviestetä. Lopeta toi puheet, kun et mistään mitään ymmärrä. Niin lopeta hyvän sään aikana, kun sä et mistään mitään ymmärrä. Et ymmärrä puhelimista mitään, et ymmärrä yhtään mistään mitään. Niin älä puhu yhtään mitään, kun et mistään mitään ymmärräkään. Niin turha puhua yhtään mitään. Silloin pitää olla hiljaa. Niin moni sanoo, että ole hiljaa silloin, kun mistään et mitään ymmärrä. Näin se vaan menee. Näin sieltä tulee sitten. Ihmiset laittaa viestiä tai kirjoittelee ja kommentoi. Näin mä oon saanut moneen kertaan kuulla, että voisitko lopettaa sen tietystä asiasta puhumisen, kun et mistään mitään ymmärrä. 2, 3, 4, 5. Näin ja kerta kielon päälle. Nyt sitä kahvia. Joo, mulla oli kännykät oli herättämässä. Ja mun piti herätä 9, mutta sitten mä en herännytkään siihen. Ja mä ajattelin, että mä nukun vielä hetken. Ei, mulla piipannut kännykkä. Se piti piipata 12 ensiksi tasalta. Että mä herään tasalta, mutta sitten mä en herää siihen, vaan 5 minuuttia. Sitten 5 yli herättää, tai sitten 12 yli herättää. Mutta eihän se kännykkä herättänyt 12 yli, kun mä olin epähuomiossa laittanut sen herättään
Joo. Viikon päästä torstaille. Viikon päästä torstaille, se oli herätys laitettu 9.12 oli laitettu viikon päästä torstaille herätys. Ajatelkaa viikon päästä, vaikka nyt piti olla perjantaina herätys, niin en muistanut vaihtaa. Niin en sitten herännyt siihen herätykseen, vaan säpsähädin herätykseen, tai säpsähädin tasan kello 10. Siihen mä heräsin, että kello on tasan 10. Siihen mä säpsähdin. Ja kello oli tasan. Se oli niin tasan reikä leipä kello 10, kun mä heräsin. Ja kello on nyt varttiin 16:11. Sellainen on se kellotaulu. Näin se vaan menee. Että semmonen tapaus. Joo. Kiitos vaan nyt lahjoittaneelle kovasti tällaisesta limpparista, tällaisesta limpparista, joka on näin turvoksissa. Tää on tosi turvoksissa tämä. Ja minä avasin tämän, niin tää melkein räjähti silmille. Niin että tää ei tästä ollut iloa kellekään, kun tää on näin paksu. Tää on näin täynnä poksahtanut tää. Tää on näin poksahtanut tämä. Ja miten kylmässä tää on, kun tää on täältä pohjassa ihan turvonnut. Päältä se on ihan turvoksissa. Niin missä tää on ollut, kun tää oli niin pirun kylmä. Ja tässä ei ollut iloa kellekään. Tätä ei voinut juoda, kun tää poksahti melkein silmilleen. Niin avasin sen lavuaarissa onneksi tuolla lavuaarissa. Niin se ei tuu silmille, mutta se meinas sieltäkin jo mossahtaa silmille. Kun mä avaan sen lavuaarissa, niin se meinaa mossahtaa sieltäkin jo silmille. Mä en kuvannut, olis pitänyt kuvata video siitä, mutta mä en kuvannut. Pahoitteluni siitä olisi pitänyt näyttää sen videolla, miten se meinaa mossahtaa silmille sieltä. Että sellainen tapaus. Tällä kertaa. Mut sellaista tällä kertaa, ei tässä nyt sen ihmeempää. Näillä eväillä kohti uusia seikkailuja ja uusia tuulia. Oi oi, nyt tuli taas kahvit ihan piripintaa. Oi oi oi. Oi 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 oi. Tuli vähän laitettua kahvivettä. Tuli laitettua vähän kahvivettä. Se on ihan piripinnassa. Se on niin paljon melkein kuin tuohon tuohon, mistä toi vesi tulee, niin se mahtuu siihen. Se on nyt ihan täys. Se on ihan täys toi kahvi nytte. Laitetaan tää varmasti kiinni toi kansi tohon. Noi, se on niin täynnä kuin se olla ja osaa toi. Vesi on täynnä kuin se oli. Nyt alkaa tulee sitten meille tai minulle tulee kahvia. Näin se vaan tulee. Kahvi tulee. Tämmössä tällä kertaa tähän aamuun sitten partaan ajettu, hampaat on pesty ja kaikki on mukavasti. Ja näin. Kyllä se on siinä, että jos haluat pysyä kehityksessä mukana, niin silloin pitää olla sitä rahaa, että kehityksessä pysyy mukana. Mutta jos ei ole rahaa, niin silloin ei pysy kehityksessä mukana. Näin se vaan menee. Näin. Enkä mäkään ole pysynyt kehityksessä mukana missään noissa näissä, niin kuin näissä digikameroissa tai järjestelmäkameroissa en ole pysynyt kehityksessä mukana. Olen tippunut jo aikoja sitten sieltä kelkasta pois, kun mä en niistä tiedä itse mitään. Minulla ei ole kuin yksi kamera, joka oli silloin halpa. Yksi kamera, mikä mulla on ollut pitkään käytössä jo. Niin olen silti, en ole niiden kehityksessä ollut mukana. En pitkään aikaa ole niiden järjestelmäkameroiden kehityksessä en ole ollut mukana. Niin kuin ostanut mitään uutta. En putkia. En kameraa, en mitään kamerasysteemiä ole ostanut. Kun mulla on ostanut sen yhden silloin, kun ostin sen ihan sen yhden. Ja siitäkin on uskomattomasti aikaa, kun ei ole varaa olla kehityksessä mukana. Ei köyhillä ole varaa, eikä työttömillä varsinkaan. Näin. Että sellainen tapaus. Mutta ei siitä nyt sen enempää sitten siitä asiasta, että silleen nyt pitäisi vielä tänään täytyisi käydä varmaan postipaketti katsomassa, että mitähän sieltä tulee. Postista pitäis käydä katsoilemassa. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa, niin kohta mä saan ne kahvit ja näillä eväillä se tähän aamuun. Näin. Pysytkö sinä kehityksessä mukana?
vai jäätkö sinä jo asemalle katselemaan asemalle, kun ei päästä kyytiin? Kun kysytään, onko junalippua? Sitten sä sanot, ei ole, no osta junalippu. Mutta sitten näytät vaan lompakkoa, kun lompakko huutaa tyhjyyttä, kun ei ole rahaa. Ei ole vaaraa junalippuun, ja kehityksestä tippui pois. Kehitysjuna, kehitys meni eteenpäin ja uudistui. Näin se vaan menee. Kun ei ole varaa, niin ei ole varaa. Sillä se on. Näin. Eikä kannata suin päin syöksyä mitään ihmettelemään mitään halpavehkeitä. Niistä ei ole iloa kellekään halpavehkeistä. Niissä ei ole edes kunnon kameroita, niissä ei ole kunnolla muistia, niissä ei ole kunnolla potkua laitteessa. Laitteet tökkii ja nahistelee, niin kuin mäkin menin, kun siinä oli, kun se satasen oli, mutta sen sai nyt 50 kytkyllä, niin menin ottaan sen sillä kytkyllä, kun se sai 50. Ehkä en tiedä. Niin se välillä se nahistelee ja takkuilee. Ei ole kunnon kameroita, ei ole kunnolla muistia, ja siinä se on. Näin. Ei satasella saa mitään hyvää on. Joo, pitää laittaa, jos haluaa niin täytyy laittaa siihen ainakin 400 tai 500 lisää, että saa jotain hyvää. 500-600 saat jo aika lailla hyvän, mutta jos haluat vielä parempaa, sit sun pitää laittaa tonneittain siihen rahaa, että saat huippua, millä sitten pärjäilee pitkään. Pistä tonneittain rahaa, niin saat hyvää. Näin se vaan menee. Rahaa pitäisi olla kuin rakennusmestareilla. Mutta näin. Nyt mä saan sitä kahvia, mun täytyy lopettaa akku loppuun tästä ihan justiin ja laitan tämän lataukseen sitä tämän vehkeen, kun tää huutaa taas, huutaa kun hoosi Anna tää vehje taas, että pakko lopettaa. Ja on tässä nyt puhuttukin aika lailla, niin ei siinä sen kummempaa, niin kohta mä suon kahvia naamariin. Sellaista. Mutta kysynpähän sinulta, että pysytkö sinä kehityksessä mukana? Ainakin puhelimen kehityksessä pysytkö mukana? Onko sinulla jo uusin lippulaiva ostettuna? Tietyn valmistajan uusin lippulaiva? Vai mennäänkö sillä tietyn valmistajan halvimmalla merkillä mennä? Vai onko sinulla jo tietyn puhelinvalmistajan lippulaiva puhelin jo heti käytössä? Vai mennäänkö sillä mahdollisella halvemmalla mitä markkinoita, mitä tietyltä puhelinvalmistajalta saa, niin mennäänkö sillä halvimmalla vai sillä lippulaivalla, kummalla mennään, vai mennäänkö sieltä keskiväliltä, jos niillä on varaa, jos niillä on hyvällä hinnalla niitä tiettyjä malleja. Mut tämmöstä. Ei tässä sen kummempaa. Tällä kertaa. Tää oli tämmönen video tällä kertaa. Jos ei kiinnostanut, niin ei kiinnostanut, ja sit voi suksia pois, jos ei kiinnosta. Näin. Ei ole pakko katsella videota, jos ei kiinnosta. Näin. Mutta ei siitä sen enempää. Nyt mä otan kahvia ihan justiin ja odottelen, että kahvit tulee ja sellaista. Joo. Ei muuta kuin tsemppiä kaikille. Näin se vaan menee. Joo. Mut nyt näihin kuviin ja näihin tunnelmiin oikein mukavaa viikonloppua kaikille. Hymyä huuleen. Älä ihan kelkasta putoa näihin kuvia tunnelmiin.